Onko EU hampaaton hoitamaan kansainvälisiä kriisejä, kuten USA:n ja Iranin välistä konfliktia? Kysyimme meppi Mauri Pekkariselta. No kyllä se niin tietysti on. EU näyttää juuri tältä, mutta tässähän on käynyt niin, että ulkopoliittisissa kysymyksissä, kansainvälisen politiikan asioissa, kyllä suurten eurooppalaisten maiden intressi on toimia itse suoraan omana, Ranskanaan omana, Englantinaan omana, Saksanaan ja niin poispäin. Ja tämän intressin tietyllä tavalla ymmärtää. Kaiken lisäksi EUn pelisäännötkin vähän kapeuttavat, pitävät aika kapeana sen roolin, mitä EU-ulkopolitiikan asioissa voi harjoittaa. No, yksi ratkaisu voisi olla se, että yksimielisyys periaatteessa ulkopolitiikan isoissa kysymyksissä luovuttaisiin ja puolustuspolitiikan isoissa kysymyksissä luovuttaisiin ja mentäisiin määräenemmistömenettelyyn. Sitten joutuu kysymään, että jos tämän tapaisissa asioissa luovutaan yksimielisyysperiaatteesta, niin eikö sitten pitäisi kutakuinkin kaikessa muussakin luopua? Sanon, että henkilökohtaisesti en pidä niin huonona sitä, etteikö ulkopolitiikassa voitaisiin yksimielisyydestä siirtyä tänne kohti määräenemmistöpäätöksentekoa. Kuinka iso uhka Lähi-idän tilanteen kriisiytyminen olisi Euroopalle? Kyllä se on sekä poliittinen, ehkä vähän myöskin sotilaspoliittinen uhka, ja se on myöskin aineellinen uhka. Monella tavalla Euroopan taloutta se haittaisi, hidastaisi niin poispäin, jos tässä mielessä tilanne eskaloitus. Ja myöskin se, että jos USA ryhtyy entistä tiukempiin talouspakotetoimiin, nekin sitten kuitenkin heijastuvat myöskin Eurooppaan. Euroopan on vaikea olla pois kaikesta siitä vaikutuspiiristä, minkä USA:n talouspakotteet, käytännössä kasvavat talouspakotteet Iranille aiheuttaisivat.